Vuoden 2020 alussa koronapandemia laittoi elämän sekaisin. Ja nyt noin pari vuotta myöhemmin tilanne on pitkälti normalisoitunut. Mua kiinnostaa ikään kuin jälkikatsauksena tietää, että miten se oikeastaan on vaikuttanut ihmisten elämiin. Ja sitä selvittääkseni mä oon nyt saapunut tänne Helsingin Kallion kulmille tällaiseen kansan kapakkaan, joka on viikonloppuisin ympärivuorokautisesti auki. Mun tavoitteena siis oli, että mä viettäisin baarissa 24 tuntia, lauantai keskipäivästä sunnuntai keskipäivään. Ajatuksena oli, että suomalaisten rakastaman karaoken parissa kohtaisin laajalla läpileikkauksella kansalaisia, jolloin mä antaisin puheenvuoron siitä, miten pandemia on heitä kohdalla. Sä hillut täällä ja näin, ja sä yrität iskeä muijia ja sä kiusaat asiakkaita. Toimituksen huomautus. Mä kuvasin tätä videota marraskuun puolivälissä vuonna 2021, juuri ennen kuin tilanne taas paheni ja uudet rajoitteet tulivat voimaan. Tilanne ei siis olekaan vielä aivan taputeltu. Mut joo. Käydään permällä. Populus on ilmeeltä ja hengeltä hyvin tyypillinen kansankapakka. Sellainen, jota löytää ympäri Suomen. Kuten kuvista näkyy, valaistus on hieman tunkkaisen keltaista. On puupanelointia ja vanhaa henkeä mukailevia alkoholimainoksia, joilla kai haetaan perinteisen englantilaisen pubin tunnelmaa. Olisi kiinnostavaa tietää, milloin tämmöinen trendi on saanut alkunsa. Millaisia kohan kapakat oli vuonna 1937, kun Populus aloitti toimintaansa? Mun mennessäni sisään baarissa oli mun ja Ozzy Osbournein lisäksi pari muuta asiakasta. Ja henkilökunnasta Tiina. Vaikka Tiina on työskennellyt baarissa jo 27 vuotta, on nykytilanne ollut jotain ennen kokematonta hänellekin. Joo, mä oon just sanonut sen, että mä oon tässä ollut niin kauan töissä, että mä oon nähnyt täällä tässä paikassa kaiken muun, paitsi syntymän. Mä oon nähnyt täällä kuoleman, mä olen nähnyt täällä rakastumisia, mä oon nähnyt täällä eroja. Siis elämän kaiken kirjon laidasta laitaa. Miten sä koet, että se on vaikuttanut, se kun paikat on ollut kiinni ja korona ylipäänsä niin kuin ihmisten psyykkeeseen ja siihen niin kuin yksinäisten ihmisten hointiin? No onhan se vaikuttanut tosi paljon, että täällä on niin, kuin niin surullisia kohtaloita. Koti on mennyt, kun ei ollut rahaa maksaa vuokraa ja on tullut avioeroja. Ja et onhan se ollut ihan hirveetä. Et onneksi me nyt saadaan olla auki, että tänne pääsee yksinäisetkin istumaan iltaa ja päivää. Mutta onhan, siis tämä on, niin kuin mä sanon, että mä olen ollut vuodesta 1982 ravintola-alalla. Mä en ole ikinä kokenut tällaista, mitä nyt on. Laitetaan ravintoloita kiinni jonkun, minun mielestä, flunssan takia. Yksi paikalla olleista muista asiakkaista halusi näyttää mulle pientä amfetamiinipussukkaansa, jonka voimiin hän vielä jatkoi perjantain viettoa näin lauantai-päivän puolelle. Sanoppa jotain, minkälainen sää ulkona on tai... Haista vittu. Hän kuvaili itseään lähiön kasvattina, jonka lähipiiriin kuului sellaisia ihmisiä, jotka olivat Tiinan kuvailemasti joutuneet ahdinkoon ja rahan puutteen takia ajautuneet ulos kaidalta tieltä. Mitä sä tarkoitat ei kaidalta tieltä? Tekee mitä? Mä oon huumeita. Mä tiedän ihmisiä, jotka on lopettanut huumeiden myymisen, on päässyt töihin ja sun muuta. Ja sit iski korona ja sit isketään kaihu kauheita rajoituksia ja sitten nämä henkilöt palaa takaisin myymään huumeita, koska se on fakta, että koska huumeet käy tällä hetkellä varsinkin, ne käy vitu hyvin kaupaksi. Piiskaa ja essoja ja mämmiä ja tämmöisiä, mitkä tekee ihmiselle hyvää oloa. Niin. Ei mitään heroiinia, mutta tiedätkö niin kuin... Vittu, musta tuntuu, että mä oon vasikka nyt, kun mä kerron näitä. Mun mielestä tää on ihan yleisellä tasolla kerrottu juttu. Mut ketään ei kiinnosta se, että sä katu ihmisen elämän vittu. Se on ihan samalla, se on yhtä arvokas kuin vittu kaikki muidenkin elämä. Mut ketään ei kiinnosta se. Kyllä. Se on mun mielestä ihan vittu sairasta. Kyllä. Alkuperäisen vision mukaan mä toden totta kohtasin baarissa hyvin erilaisia suomalaisia. Mä huomasin kuitenkin, että jos vastauksia pitäisi summata, niin läpi vuorokauden oli melko itsestäänselviä ja neutraaleja kommentteja pandemiasta. Kuten esimerkiksi tällä Lapualta jääkiekkoa katsomaan tulleella tyypillä. Ootsä ottanut rokotteita? Ootsä ottanut niitä rokotteita? Joo. Ottakaa muukin vaan. Onko sä ottanut rokotteita? Oh, no, joo. Sinne kolmas. Kolme rokotettu? Ei kolmas. Ai kolmas, joo. Ihan sama, jos sinne selviksi sellaisia sivuvaikutuksia, millä pääsee sairauslomalle, niin mitä vittua sitten? Who cares?
periaatteessa. Ei vittu, se on se. Myös tämä kaksikko joutui mun mielestä selkeästi miettimään näitä vaikutuksia. Niin, no kyllä onneksi on työt pysyneet ja töitä on ehkä ollut vähän enemmänkin kuin aikaisemmin, totta kai. Mä oon hajonnut etätyöskentänä. No, aina välillä, mutta kyllä siitä yllättävän hyvin on selvitty. Ihan hyvin ollaan selvitty. Olivat muuten pyöräkerho Rasti-kierroksella, jossa yksi tehtävä oli laulaa karaokea. Sen takia siis nämä asut kai. Ja sitten meidän täytyy löytää 4 pyöräilijää ja vetää niinku tämmöistä pientä lenkkiä niiden kanssa. Okay. Mutta eiköhän se järjestä. No, onnea matkaan. Kiitos. Kiitos. Mulla alkoi herätä epäilyksiä siitä, että tulisiko video olemaan millään tapaa kiinnostava. Kun iltabaaris käynnistyy ja promille taso alkaa kohota, niin meno on aika muuttumaton koheltumista läpi yön. Alkaaks kyllästyttää nää samat biisit? Ei. Mä en kuule näitä. Sit kun tulee joku oikein tosi hyvä laulaja, niin se kuulee. Mutta niinku tämmönen jollotus, niin se menee toiset korvat sisään toiset. Nyt on tunti vielä tehokasta työaikaa ja sit mä lähden kotiin nukkumaan, että pääsen aamulla 7:00 takaisin tänne. Kiitos. Karjalaisten laulut kajahtaa. Mä kyseenalaistan suuresti mun suorituskykyä, koska nyt on vasta 5,5 tuntia taustalla. Kello on 5:30. Sillä nyt jo vähän ramasee. Mä pelkään sitä niin 12 tuntia tästä eteenpäin, kun kello on 5:30 aamulla. Niin. Sitten siitä pitäisi vielä selvitä 6 tuntia eteenpäin. Se tulee olemaan rankkaa, veikkaa. Ai niin, ja sit mä oon tajunnut sen, että siis tää on ihan niinku karaokebaari on silleen typerin paikka tehdä tällaista, koska eihän täällä oikein kuule edes mitään. Niin vähän niin kuulee keskustelua, ja sitten haastattelut on myös silleen, että siellä on joku biisi taustalla. Tapahtumaköyhyyden ja teknisten ongelmien lisäksi karaoke-ravintola osoittautui vaikeaksi paikaksi kuvata myös sen intiimiyden takia. Karaokehan on toisaalta julkista esiintymistä muille, mutta toisaalta mulle tehtiin moneen otteeseen selväksi, ettei joku halunnut tulla kuvatuksi. Mä ymmärrän tämän kamerapelon, joka on yksi työn haasteista, mutta mä tykkään miettiä erilaisia psykologisia kikkoja töiden helpottamiseksi. Ja mä kerron nyt siitä, koska mulla ei ole muuta kerrottavaa. Mä ajattelin, että mä asetun vaan rennosti pöytään tuopin äärelle lukea sanomalehteä, mutta kuitenkin niin, että kamera olisi näkyvillä. Silloin muut asiakkaat tietäis, mikä mä oon miehiäni, mutta he eivät ehkä kokis mua liian uhkaavana, koska mä sulautuisin baarin atmosfääriin. Samalla pystyin sivusilmällä seuraamaan ravintolan dynamiikkaa ja pohtimaan, ketkä vois olla sopivia haastateltavia laulutyylin perusteella. Joistain laulajista nimittäin huomasi, että vaikka he laulo hyvin ja antaumuksella, niin paista heistä silti sulkeutuneisuus, että he on siellä nimenomaan vaan laulamassa. Mutta jotkut laulajat taas selkeästi laitto pystyyn shown ja nautti laulamisen lisäksi siitä hetken tähteydestä. Yksi tällainen oli Eki, jota me jututin siitä, miten hän oli selviytynyt korona-ajasta. Meitsi on sellainen jätkä, että mä niinku tavallaan pystyn elämään aina uusissa olosuhteissa ja pystyn soveltamaan elämäni. Ja se on niinku korostanut sellaista ihmisen sisäistä elämää ja niin kuin mainitsit introverttipuolta ihan varmasti. Mutta ollaan selvitty. Ja hienoa olla täällä, laulaa karaokea, tavata hienoja ihmisiä, nauttia elämästä ja saada kiinni tästä ihan normaalista jutusta, mitä me kaikki etitään. Naapuripöydässä istunut rakennusalalla toimiva Vesa puolestaan aprikoi, minkä takia jotkut suhtautuu kriittisesti koronarokotteisiin. Sen takia, kun niillä on mielialla sellainen, kun ihminen pakotetaan jonkin asiaan, niin se on ensimmäisenä ei. Jos sunkin vaimo sanoo sulle, vie pyyki kuivamaan, niin sanot, en vie. Se on aina se ei ensimmäinen. Sitten ne miettii, aha, miten sitä ei tarkoittaa. Niin. Jos mulle sanotaan piikki puoho, niin mä sanoisin ei. Sitten vasta viikon päästä mietin, miksi sen laita ja mitä mä hyödyn, jos en laita. Sitten miettii, sitten kumminkin ne laittaa. Se on se ei-sana, on suomalainen, se on jurttipää.
oi jos mä kerran sinne satumaan käydä voi. Turpa! Illan saapuessa tunnelman baarissa tiivistyy entisestään. Viihdytkö? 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 Sinä. Viihdytkö sinä? Arvaa kai! Hei! Hei! Mä sain teille lesbota niinkään haastatteluun ja näin. Hei! Mun nimi on Jaakko. Mä oon tekemässä videota. Terve! Siis mistä te olette tulossa? Kouvolan Landelta. Okei. Siis onhan tää mukavaa. Siis pitkästä aikaa niin lähdin oikeesti pihalle. Olihan se, mutta toisaalta se on ehkä siis semmonen niinku, onhan se hiljentymisen hetki tavallaan jokaiselle, että mikä sun kotielämä oikeesti on, niin se kertoo, että onko se hyvä vai eikö se oo. Ja on se koitellut parisuudettakin tottakai. Millä? Se, että ollaan jatkuvasti yhdessä ja neljän seinän sisällä ja totta kai se tekee tiukkaa. Tekee niin kuin mieli vaan lähteä pois, mutta et pääse mihinkään. Hei, käyt kaupassa. Siinä menee se 20 minuuttia päivältä, niin sen sä saat olla erossa. Niin. Onko se toisaalta lähentänyt myös tai niin kuin luonut ymmärrystä? No on varmaan sitäkin, joo. Sillä, että niin kuin tavallaan tulla siis todellakin niin kuin enemmän oltua nimenomaan kahdestaan tai yhdessä ja puhuttua asioista jotenkin vaikka riitelyn kautta tai minkä kautta tahansa, niin totta kai se on niin kuin lähentänyt silleen, että niin kuin, mut sit tavallaan tuntuu, että vitsi, että niin kuin jos kestettiin jumalalta tämmönen vankeus pari vuotta samassa talossa, niin tekemättä yhtään mitään, niin jumalta kestää ihan mitä vaan jo melkein. Okei, no meiltä on tietysti 13 vuotta takana muutenkin, mut silti. Hei tota, mä tuun kohta sisään, mä otan vielä tästä. Joo, otan vaan. Valot, niin tota, kiitoksia haastattelusta. Ei mitään. Nyt kello on 8 tuntia takana ja tuolla alkaa nyt tunnelma humaloitua. Ja ihan railakas meno siis sinänsä. Ikäluokka on tällä hetkellä vähän tuosta niin kuin minua vanhempaa. Vähän keski-ikäistä. Keski-ikäistä ja vähän plus. Ja ja toi haastattelu on tullut tehtyä, mutta vähän vaikea silleen kyllä pureutua niissä silleen syvällä, että miten korona niin kuin todella on vaikuttanut ihmisten elämään ja ihmiset alkaisi kertoa elämän tarinoita, jotain, koska tuolla on kauhean älämöllä. Tai sitten jossain röökileivaa, niin ei kertoa niitä juttuja. Mutta yritetään. Ja voi olla, että ihmiset avautuu enemmän myöhemmällä kelloneella. Mutta nyt mä menen sisältä yksi. Ai se on siellä! Yleemies, mitä vittua sä sillä saatana, älä tapa ittiäs! Ei, mä olin kuvaamassa tuollaista pätkää. Missä kuvaamassa kaistoja? Mitä vittua, mitä sä kuvaat? Tuossa pyörää. Mä olin kuvaamassa siellä semmoista välispiikkiä, tunnelmaraporttia. Ai vittu. Et mitä niin. Mä oot sä kyllä ihme jatkajana. Maksako ne rahaa sulle tuosta ne? Sä hillut täällä ja näin. Sä yrität iskeä muijia. Sä kiusat asiakkaita. Ei, mutta tää on sentään oikeet duuni. Ei oo, tee tän duuni. Marko, aattele jotain tubettajien ja jauhaa paskaa ihan suuntaan. No niin justi juu. Marko, miten korona on vaikuttanut sun elämään? Vai miten? Niin. Mä oon pitänyt vuoden lomaa. Mä oon nauttinut tästä ajasta ja näin. Okei. Okay. Juu. Mä oon ollut koko elämäni yrittäjä. Joo. Ja nyt viimeisen vuoden mä oon saanut pitää lomaa. Niin mä aloin miettiä elämää eri kantilta. Myös korona tuli samaan aikaan. Niin mä aloin miettiä sitä, että onko elämän tarkoitus se, että sä juokset ja sun pitää saada jotain maallista mammonaa tai jotain niinkö? Joo. Vai onko se elämän tarkoitus se, että pysähy hetkeksi, nauti kavereiden kanssa, vaikka nuitten kanssa. Ja näin, niin juuri niin. Niin. Se on niinkö se, että korona muuttaa maailman. Sehän muuttaa, korona muuttaa maailman täydellisesti. Mutta onko se tarkoituskin muuttaa maailmaa? Kiitos sanoista. Kiitos. Kiitos ja kaikkea parasta. Samoin sinulle. Vittu hieno.
siihen. Pidä itses miehenä. Samoin. No niin, näkemiin. Kiitos, samoin. Hei, ota miestä tai naista. Pidä hauskaa. Joo, näkemiin. Moi moi. Mä ajattelin, että mä ottaisin Markon neuvosta vaarin. Sanonta ei tätä selvinpäin kestä, nimittäin päätin mun mielestä harvinaisen hyvin tähän tilanteeseen. Pienissä tummuissa oleminen nimittäin siivittäisi ajan kulua ja auttaisi mä muutenkin pääsemään lähemmäs asiakaskunnan mielentilaa. Älkää ymmärtäkö väärin, kyllä mä siis töitäkin tein parhaimpani mukaan ja lähestyin muun muassa tällaisilla haastattelulappusilla ihmisiä, mutta tämän laihojen tuloksen. Mutta mä tutustuin uusiin ihmisiin ja nautin parhaani mukaan illasta. Mua humalassa tulee herkemmin mieleen maailmaa syleileviä, joskin banaaleja ajatuksia. Joskus keskiyön paikkeilla portsari kävi skannaamassa ihmisten koronapasseja. Mä olin jo ehtinyt lähes unohtaa nämä poikkeusolot. Mä onnekas, että korona ei ole juuri vaikuttanut muhun. Mä pääsin pahimpaan aikaan jopa viettää 5 kuukautta siitä Taiwanissa, jossa tilanne oli lähes normaali. Ja mun työt on muutenkin jatkuneet vaikkakin etänä. Mutta mä en ole missään vaiheessa kokenut erityisen klaustrofobisia tuntemuksia. Siitä välitilasta tehti myös tuolla uusi normaali, jota ei lopulta liiemmin edes ajatellut. Mutta kuitenkin siinä istuessani pöydän ääressä uusia tuttavuuksia seurassa mä koin humalaisen rakastavaista lämmön tunnetta kanssa eläjiäni kohtaan ja muistin, kuinka tärkeää ihmiselle onkaan olla laumassa ja sosiaalisoida ja rentoutua. Yksi pöydässä istuneista muisteli omaa sairastumistaan. No niin. Mä aluksi luulin, että korona on jotenkin tosi hölmö ja... tämmönen normaali tavallinen virustauti, mitä ihmiset sairastaa, mutta sitten mulla itselle tuli korona. Voitko se Juki mennä vittuun siitä? Saatana. Haista vittu kusipää. No kun mä luulin, että se on näin todellakin. Mutta sitten mä sairastuin koronaan. Mulla oli 39 asteen kuume. Mulla keuhkat meni aika moneen saatanan erilaiseen tilaan. Ja sitten sen jälkeen mä kyllä vielä nousin ja sitten lähdin kävelemään. Ja sitten tämä Juki, joka vittu on tässä. Niin, mua vituttaa se äijä, että mun tekisi mieli heittää häntä tennispallolla. Korona oli koetellut muitakin kyllä, mutta eri tavalla. Ulkopuolella mä kohtasin joukkion yöllisiä kulkijoita, jotka oli täysikäistynyt koronan aikaan, ja joille tämä meidän illanvietto ei suinkaan ollut normaali. Meidän idea oli siinä, että me lähdetään baariin, jonka jälkeen me otetaan siellä muutamat juomat, me lähdetään seuraavan baariin, me otetaan siellä parit juomat. Ja jonka jälkeen me lähdetään seuraavan baariin, katsotaan, onko siellä hyvä meininki, otetaan muutamat shotit ja lähdetään seuraavaan paikkaan. Koetaan niin kuin Helsingin iltaa. Eka kertaa, koska... Ei tällaista ollut silloin, kun me täytettiin 18, koska silloin piti olla just himassa. Mm. Silloin ei päässyt menemään minnekään. Niin kun, mä vasta tänään tajusin, että baarit oikeasti on 5 asti auki. Et silleen, niin kun, että tää on ihan eri maailma siihen, mitä me verrattiin. Koska mä oon tottunut siihen, että pitää lähteä baarista pois ja etsiä jotain muuta paikkaa, mikä niin kun on ulkopuolella baareja. Mut myöskin se, että me ei päästy ensin penkkareihin. 02 ei päässyt ollenkaan penkkareihin. Ja se oli niin kun iso osa, kuitenkin lukioelämää oli vanhat ja nasut ja tälleen penkkarit. Mut me ei päästy ollenkaan penkkareihin, mikä oli mun mielestä aika... niinku iso asia, koska me oltiin niinku valmisteltu meidän asua esim. Penkkareihin, mutta se on aika iso sellainen. Jokin tapauksessa mä ajattelen omaa ikäluokkaa, missä oli suht kohta niinku, tiedätkö, onnekkain. Verrattuna esimerkiksi 03 tai 04, ketkä ei ole päässyt kokea sitä, että ne pääsee tiedätkö, tutustuu omaa ikäluokkaansa. Esimerkiksi lukion ykköset ei ole päässyt tiedätkö, ollenkaan kokea sitä, että ne on niitä nasujen jatkoja, missä pääsee tiedätkö, tutustuu kavereihin. Ja... Joo. Just silleen, että hankkisi se oma porukkaansa ja näin ja niinku... En mä tiiä. Anteeksi, mitä helvettiä? Mitä tuo tapahtuu? No niin. Mitä? Mut siis silleen, musta tuntuu, että nuoruus on tosi paljon lyhentynyt korona-aikana. Että meidän on paljon pakko niinku... Mennä tosi...
Anteeksi, tosi nopeasti siihen niin kuin aikuisuuteen ehkä. Se oli tosi paljon oma-aloitteista, mistä piti niin kuin opiskella just ylppäreihin ja kaikki tällaisiin. Etäkoulussa oli niin helppo, kun ne kaikki muut vaihtoehdot on niin paljon helpompia ja mukavempia. Kun tunneilla kun menee, niin kuitenkin ei saanut olla puhelimella. Silloin tunneilla paras vaihtoehto oli kuunnella opetusta, olla mukana siinä, ja silloin se oli ihan hauskaa. Mutta kun kotona oli se, että jos avaat vaan koneen, avaat toisen selaimen, katsot Netflixiä, niin se oli se niinku helpompi vaihtoehto. Ja mulla tosi useasti oli silleen, että mä avasin tunnin, esim. Joku Zoom-miitti, ja mä avasin sen ja mä laitoin päälle, mut menin nukkumaan. Ja sen takia musta tuntuu, että tosi monella meni myöskin ylppärit ja tällaiset. Varsinkin kolmosluokkalaisilla, lukiolaisilla, jotka oli kolmas vuodella, niin ne opiskelut meni vaan sellaiseen nukkumiseen tai tällaiseen. Me pidettiin tietysti sitä silleen läppänä, meeminä, että hähä ei olla paikalla. Mennään tekemään jotain ihan muuta. Ja se oli hauskaa, mutta ihan vitu huolestuttavaa omalla tavallaan. Meistä on totta tavallaan. Ja se on niin, konkretisoitunut. Ja etätuntia. Keskustelu paisu pelkästään korona-oloista ilmastonmuutokseen ja lapsien hankkimiseen. Että niinku, et jos me vielä hankitaan lapsia, että mitä niitten, niinku, et millainen steak niillä tulee olemaan? En tiedä, mä kyllä kieltämättäkään komppaan tota, että monet ottaa sen kyllä tosi suurena vastuutena, niinku henkilökohtaisena vastuutena jopa. Niinku jopa sellaisena, että sä et voi hankkia lapsia sen takia, koska ne on ilmastopäästö. Ja joo, ne on, mutta en tiedä, tavallaan mun mielestä on tosi häijö ajatus, että se voisi hankkia lapsia sen takia, että ne on ilmastopäästö. Niin kuin, joo, voiko se vertaa niitä keskenään? Sun pitää kuitenkin opettaa niitä siihen, että tämän ongelman olisi pitänyt niin kuin aina soita itsensä jo aikoja sitten. Ja se on vaan fakta. Mut kun tää on nyt äänestä tippunut meidän hartioille, meidän pitää käsitellä tätä faktaa. Se on, niin kuin, se on itsekästä ja se ei ole itsekästä. Tää on niin muuttuva asia, kun olla ja voi. Koska tälle asialle ei voi sinänsä yhtään mitään, niin sinänsä do what you want. Mä luulen, että tällainen yleinen tiedottomuuden tunne tulevaisuudesta on laajempi vyyhti ja sukupolvikokemus nuorten ikäluokkien keskuudessa. Joku tunne siitä, että epänormaali ja poikkeusolot on normaali, jos parhaimman mukaan pitää yrittää pysyä pinnalla. Sitä pitäisi ehkä käsitellä erillisellä videolla. Mutta ei vielä, koska mun vuorokausi karaokebaarissa haaste ei ollut vielä ohi. Ei, nähdään. Odo, samoin, moi. Oli iloinen yllätys, että sattumalta mun ystävä Reino ajoi auto Lohja liittyi seuraan. Me nautittiin Silent Karaokesta, joka alkoi joskus kahden aikaa. Siinä ihmiset laittaa kuulokkeet päähänsä, jos sitten musiikki ja laulu kuuluu. Mä olin yllättynyt, kuinka hyvin konsepti toimikaan. Joskin ilman kuulokkeet se vaikuttaa vähän oudolta. Ne odottaa mua pihalla baari kärpäslättinen. Voi jospa voisi jäädä tänne baariin nukkumaan, kun ihmisoikeudet on multa näin mä päässy hukkumaan. Nyt ryppäämään. Reino esitti kappaleen Baari Kärpänen. Se oli siinä mielessä ironinen veto, että Reino ei juo lainkaan alkoholia. Silti hänellä riittää avoimuutta, virtaa ja iloa riekkuu päihtyneessä seurassa myöhään aamuyöhön. Se on mun mielestä hieno taito, että me itsekin mielelläni kehittäisi. Me tapettiin aikaa pelaamalla uhkapelejä. Reino opetti mulle, että hyväilemällä Emma-pelin hahmon nänne ja hahmo voihkaisee ujosta. Jos kuuntelet tarkasti, niin voit kuulla sen. Mä oon kuullut legendaa, että Veikkauksen työntekijöillä on tästä joku striptease-versio tästä Emmasta. Me kuunneltiin myös Kenopelin tenhoavia tuplausbiisejä. Tää kappale kehittyy, kun painaa tuplaa. Reino on hyvä tyyppi ja mä toivon, että ihmisellä olisi hänen kaltaisia ystäviä elämässään. No niin, nyt kello on. Kello on 25:04. Huomaan olevani nyt silleen aika väsentänyt, vaikka tässä on vasta mennyt 16 tuntia silleen ja kohta. Reino jatkoi ymmärrettävästi matkaansa kotiin. Tuntuu siltä, että loppuajan muistot on aika sumuisia. No niin, taas illanraporttia. Kello on 15:06. Ja nyt kyllä väsyttää huolella. Mieleenpainuneet hetki oli hampaiden pesu aamu 6:00, joka raikasti oloa huomattavasti. Ja sattumalta samaan aikaan osunut ruokakuljetus. Halo? Hampurilainen on tässä ulkona. Loistavaa, mä tuun hakemaan. Kiitos.
Mun yksi toinen kaveri Eemeli seurueineen oli kotimatkalla omista juhlistaan ja he ystävällisesti kulki ravintolan kautta ja toi mulle ruokaa. Tämä oli viimeksi syönyt noin 9 tuntia aiemmin. Hampurilainen helpotti ja mä sain vielä tehtyä jonkun haastattelun 6:00, mutta kaikki osapuolet oli melko väsyneitä jo tässä vaiheessa. Miten sä muistelet tätä korona-aikaa? Siis yleisesti hyvällä. Tai siis että kyllä mä kaipasin ihmisiä ja tätä missä me ollaan tällä hetkellä. Mut mä sanon vaan se onnekas, kun se osui niinku oikeaan kohtaan se korona, että pystyn hyödyntämään sen ajan. Mm. Niinku käsittymään itseäni ja omiin asioihin ja pitää saada loppuun, niin en mä tiedä, kuulostaako se myös tosi itsekkäältä ehkä. Niinku talouden kannalta tosi huono, mutta sit niinku, jos miettii, että niinku, vähän joutuu käyttämään omaa päät, kun haluaa tehdä jotain, niin se ei sekään huono. Se on ehkä tuonut ihmisiä vähän enemmän yhtään hiffannut silleen, että me ollaan yhdessä täällä pikkuplaneetalla. Että se ei oo, me ollaan pienempi kuin tämä kokonaisuus tässä. Pian hekin poistu koteihinsa tai minne ikinä. Joo, nyt alkaa oikeesti väsyttää. Kello on 7:50. Ja tuolla edelleenkin lauletaan tätä Silent Karaokea. Kai pitää mennä sisälle taas, kun vielä on 4 tuntia. Yön taakka alkoi tuntua ihmisissä. Siivoja saapui paikalle ja aamu oli valkenemassa. Mun toive on se, että ihmiset lähtis vaan lataa täältä. Ja että mä saisin viimeiset haastattelut purkkeet, että mä voisin tyyliin lukea jotain kirjaa, mikä mulla on mukana, ja niinku juoda kahvia. Kyllä mun on pakko nyt raahautua tuonne ylös kyllä vielä. Edes katsomassa, mikä on tunnelma siellä. Mä en pitänyt jo taukoa tarpeeksi. Mä en saanut yrityksestä huolimatta haastatteluita, joten mä kuvailen tunnelmaa itse. Toisin kuin voisi ehkä kuvitella, atmosfääri oli jotenkin seesteinen. Aamun juhlijoita vielä riitti. Jotkut heistä kävi vessassa kahdestaan ja heidän valppaista silmistä ja viraistosasta päätellen mä veikkaan heidän nauttineen jotain stimulantteja. Uutta virtaa tuli myös jälleen käynnistyneestä karaokesta ja muidenkin kuin mietojen alkoholijuomien myynnistä aamu 9 eteen. Siitä vuotta 10, kun Jare keskeyttää siihen, hukkuu nuori Laura Häkkinen. Kiitos. Muun toinen Eemeli samasta seurueesta oli myös päättänyt ryhtyä keskipäivään saakka viipymiseen, mutta hänen väsymyksensä otti hänestä lopulta vallan. Kiitos taas. Kiitos. Oli hauskaa. Hän on hullu mies, mutta mä arvostan hänen yritystään. Mä itse koin yllättäen oman pahimman väsymykseni taittuneen. Mä huomasin nauttineeni tästä kummallisesta ajasta ja paikasta, jos mä olin. Toisilleen tuntemattomat keskipäivän jatkoilijat istu toistensa pöytiin jauhamaan niitä näitä. Ja kuten mäkin tässä on nyt, me ollaan tavattu tänään vasta ja sitten... Mä ymmärrän, että hän on mulle vihainen. Ai joo. Vihainen mistä? Mä sanon tämän nopea loppuun. Niin tässä on sellainen kiva yhteisöllisyyden tunne. Ja tää baari kyllä silleen sitoo ihmisiä yhteen, se on hauskaa. Mun eniten pelkäämä ajankohta oli viimeinen neljännes, aamu 6 keskipäivää. Mut erikoislaatuisuudessaan mä muistelen sitä lämmöllä. Sana tästä mun rupeamasta oli kiirinyt naapuripöytään ja se herätti kunnioitusta. Kun sunnuntai keskipäivä koitti ja mä olin vapaa poistuu, mä sain heiltä kannustavat golf-uploadit ja mä koin olevani jonkinlaisen rintamitaliarvoinen veteraani. Ja jäi vielä istumaan. Luoja tietää kuinka myöhään. Ei edes väsytä silleen niin paljon. Vähän semmonen uupunut olo, mutta ei oo semmonen niinku kuolemaväsynyt olo. Tämä video ei ehkä ollut mitään järisyttävää journalismia, mutta toivon mukaan kuitenkin jollain tapaa antoisa ajankuva näistä erikoisista ajoista, joita me eletään. Toivottavasti paluu normaaliin koittaa pian. Voimia odotteluun kaikille. Joo, kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi kerralla ja hyvää yötä.